taas ole illari huollettu ja laukut pakattuna viikonlopun Punkaharjun retkeen varten. Kartat piirretty ja muutenkin reittisuunnitelmat tehty. Toki sinne pitää vähän löysiä jättää sattumanvaraisten muutosten varalta. Mutta on sinne muutama lukkoon lyöty juttukin. Tulee tavattua pari tyyppiä metsän siimeksessä. Saimi Hoijer ja Leena Paaskoski. Heidän tapaamistaan odotan paljon. Katsotaan mihin ne jutut johtaa, mistä keskustellaan. Mutta aika löysin rantein lähdetään liikkeelle. Ja tällä kertaa tosissaan matkaan lähdetään julkisilla vekottimilla. Eli bussilla lähdetään Karkkilasta ja Helsingistä hypätään sitten junaan. Ja tarkoitus mennä sinne Punkaharjulle asti junalla. Ja sitten samoilla välineillä veks. Mutta kattokaahan Raina ja toivottavasti siitä saatte tekin jotain irti. Pitemmittä puhetta. Tervetuloa retkelle Karkkilasta Punkaharjulle ja takas. Punkaharjulla ollaan. Punkaharju hotellilla. Vähän erilainen homma tällä kertaa. Otan tämmösen mökin. Kerkesin jo kamat roudata sisään, mutta tosi pieni. Kiva paikka. Jees, tämmönen paikka. Olipas aikamoinen päivä. Olin tänään 4 asti duunissa ja sitten Karkkilasta hyppäsin bussiin ja siinä meinasi ensimmäistä kertaa olla vähän tekemistä, kun bussi oli ihan täys porukkaa ja vaikka mä olin
bussilipun etukäteen ostanut ja fillarillekin paikan varannut, niin kuski sanoi ensimmäisenä, ei tänne, ei mahu pyörää. Mutta jos sä saat sen tonne taakse mahtumaan sinne bussin taakse luukkuun, niin sitten voit ottaa sen. No, siellä vähän järjesteli postikamat uusiksi auton takana ja sainkin fillarin kamoineen mahtumaan. Joten onnellisesti bussin nokka kohti Helsinkiä ja Helsingissä sitten hyppäsin junaan ja Punkaharjua kohti. En mä ihan Punkaharjulle asti jaksanut junalla lähteä tulla, kun Parikkalassa olisi pitänyt vaihtaa junaa, niin mä ajattelin Parikkalan kohdalla sitten, että kun ei vettäkään satanut, että poljetaan sen. Sitten oli Parikkalasta tänne Punkaharjun hotelliin, eikäs 30 kilsaa. Ja nyt täällä kävin tuossa viereisessä järvessä, pesee päivähiet pois ja nyt tässä sitten asetutaan taloksi. Vähän iltapalaa nassuun ja nukkumaan, suunnittelemaan huomista. Tässä on mulla lauantai ja sunnuntai koko päivä aikaa tutustua Punkaharjun maisemiin. Saa nähdä, mitä päivät tuo tullessaan. Huomiseen.
Hyvää huomenta Kerimäeltä. Tein pienen poikkeaman reittisuunnitelmaan, kun vähän tutkiskelin karttoja tuossa eilissä päivää. Ja eilinen päivä oli tosi sateinen aamupäivä. Ja oli sit siinä aikaa, kun kamoja vähän kuivatteli, että tehdä uusia suunnitelmia, ja ajattelin, että polkaisenpa Punkaharjulta Kerimäelle. Noin 30 kilometriä vajaa matkaa. Ja sitten siinä 10 pintaa iltasella olin näissä maisemissa. Ja tässä on nyt 1,5 tuntia tehty matkaa melomalla. Vähän tulin tähän tuulensuojaan tähän pienen saaren kupeeseen. Toi muutaman kilometrin matka oli tossa aika hidas. Iso laine ja vähän tuli vastaan. Mutta kyllä se, kun rauhakseen tulee, niin pääsee ihan hyvin. Toki myötätuuli auttaa. Tää päivä menee vesille. Ei pöllömpi ilma viettää järvellä rauhakseen meloskelle. Ilma kirkastuu ja vesi on kristallinkirkasta. Huikea paikka. Kyllä näissä maisemissa kelpaa mennä. Jatkuu.
Howdy! Eksyin melomalla vahingossa Patasaloon. Meloskelin tuohon rantaan myöten tuulen suojaa vähän ja vähän auringoltakin. Ja huomasin, että tässä oli tämmönen pieni tulentekopaikka, niin tulinpa kaffelle. Ja ajattelin, että tässä olisi nyt aikaa vähän jorista, kun alkoi sitten ripeksiä vettä. Ja säätutkasta katoin, että semmonen tän saaren kokoinen sadevesialue on tulossa ja seisahtuu tähän toviksi, niin nyt tässä olisi tovi aikaa jaaritella niitä näitä kahvikupposen ääressä. On ollut vaiderikkaat päivät. Vähän jäänyt jaarittelut sikseen, kun illat alkaa olla niin pimeitä, että toi GoPro ei oikein suvaitse niin hämärässä ja pimeässä toimii. Ei tallenna oikein kuvaa. Mutta eilen aamuna heräsin sieltä hotelli Punkaharjusta Valtiohotellilta ja oli semmoinen metsähuone siellä. Ja päivä alkoi tosi harmaana ja tihutteli vettä silloin tällöin siinä. Mutta aamupalan jälkeen niin lähdin kumminkin pyöräilee. Tutustuin niihin Punkaharjun lähipolkuihin. Tosi helppo ajettavaa, semmoista niinku esteetöntä polkua. Ihan loistavia polkuja aloittelijoille. Käyvette aloittaa maastopyörää. Ja saahan tuolta Punkaharjun hotellilta myös fillareet lainaankin. Tein siinä semmoisen parin tunnin lenkin ja oli tosi kuuma keli ja kostee, niin ei ollut kuivaa kohtaa kaverissa. Kaikki vaatteet ihan litimärkä sisältä ja päältä. Niin. Vähän evästä taisi ottaa ja ei muuta kuin taas hyppäsin pyörän selkään. Oli poutaantunut ja pystyi jo laittamaan sortsit jalkaan, niin lähdin morjestaa uhrimäntyä. Ihmisluonto on sillä tavoin hassu, että silloin kun tunnemme olevamme puristuksissa ja onnettomia, meitä helpottaa se, että voimme tukeutua johonkin aineettoman voimaan ja pyytää siltä rohkeutta. Metsän uljain ja vanhin mänty tai kallion kaiverretut kupit, eli uhrikivet, olivat entisten aikojen ihmisille olleet tärkeitä tapoja ottaa yhteyttä niin sanottuun väkeen, eli vainajahenkiin ja haltioihin, ja pyytää niiltä apua uhrilahjaa vastaan. Ai saamari, kun kolottelee taas alaselkää. Lienee vanhuus tulossa tai sitten joku kärttyinen metsänhaltija on mokoman riesan lähettänyt kostoksi mustikanvarpujen polkemisesta. Onneksi lähellä on tuo ikivanha väkevä uhrimänty, jonka luona voin yrittää lepytellä metsän väkeä. Heittelenpä vähän pähkinöitä männyn juurelle ja lausun nämä sanat. Tuolta voi juon vuohtuu, simatilkka tippuu, kuun luota luun lomasta, taivon tähtien tasalta, otavaisen olkapäältä. Kipeille voitehiksi, pahoille parantimiksi, noille puiden pukkimille, mäntysien mätsöttämille. Kai puut on ukon luomat, vesat tapion vetämät, pihlajallon pirun tekemä, leppälemmon kasvattama. Tule työsi tuntemaan. Kipeäsi nuolemahan, pahasi parantamahan, itse turvot tuskihisi, paisu pakkopäivihisi, haluihisi halkeile. ...300 vuotta vanha mänty, jolla on ennen aikoihin uhrattu hyvän sadon vuoksi. On sitä joku kuulemma joskus yrittänyt uskaltaa kaataakin, että siinä vähän kirveen jälkiä on löytynyt, mutta sitten oli usko pettänyt, ei ollut uskaltanut kaataa loppuun asti. Sitten jatkoin matkaa arboreumiin, vai mikä se on, missä on erilaisia puita kasvatettu monta sataa vuotta, ja se oli ihan mielenkiintoinen pätkä ajaa, kyllä aika mystinen. Sadepäivän jälkeinen vahva mäntymetsän ja havumetsän tuoksu leijaili koko ajan. Sen
saaren perällä oli semmoinen pieni laavu, missä kävi vähän evästämässä. Kattelin sielläkin sadetutkaa, kun on vähän epävakasta ollut. Vähän aikaa kerkesin siinä levyttää, meinasin päikkärit ottaa, mutta tulikin säähän muutos ja oli monta tuntia poutaa luvattu, niin ei muuta kuin taas pyörän päälle ja sitten otinkin suunnaksi Kerimäen. Ja lähdin polkaseen sinne asfalttiteitä pitkin. Joten matkaa jatkoin siitä sitten Hytermän saarelle, jossa odottikin aikamoinen ylläri. Ja sit oli harmaa ilta, mutta niin kuin pitkältä mä aloin jo siellä rannassa hahmottaa jonkinnäköistä niin kuin ihme rakennelmaa ja otin sen sitten suunnaksi. Perille pääsin, niin oli se aikamoinen yllätys, semmoinen 10 metriä korkea kivistä ja vanhoista myllynkivistä rakennettu muistomerkki. Työn kunniaksi. Ja minä se täällä vaan laiskottelen. Aamulla siitä, kun silmät sain sitten auki, tein pienen kävelylenkin saarella ja katsoin ja ihmettelin. Ja huonoksi yllätykseksi sit oli yön aikana tuulen suunta kääntynyt ihan päinvastaiseksi. Vähän jo aloin jännittää, että mitenköhän mun päivän suunnitelmien käy, kun oli tarkoitus, että sieltä Hytermän saarelta niin Punkaharjulle lähden meloskeleen, mutta tuulta päin vaan. Kamat kanotin päälle ja menoksi. Kyllä kun aina kun pystyy niin rantojen läheisyydessä ja rauhallisesti menee, niin hyvin toi kanootti kulkee. Nyt sitten tässä kaffetellaan. Pidetään sadetta. Ei ole mihinkään kiinni.
Leena Paaskoski. Moi. Mä pyysin sua vähän kaveriksi näyttämään Punkaharjulle, että täällä on kuulemma kuppikivi. Ja nyt me seistään sen juureen. Joo. Tää on siis ainakin toistaiseksi ainut tunnettu kuppikivi Punkaharjun alueelta. Ja tässä on ton Museoviraston muinaisjäännösrekisterin mukaan inventoinnissa todettu muistaakseni, että tässä on neljä kuppia. Tässä on yksi pieni pyöreä, tässä on yksi oikea, aika syvä. Tämä on muutenkin aika erikoisen mallinen niin kivi. Joo, tosi niin hieno jotenkin kivi. semmoinen symmetrinen. Niin, joo, tämmönen valtava laakea. Varmaan ollut hyvä tähän tarkoitukseen. Mikä on kuppikivi? Se liittyy siis käsittääkseni rautakautiseen asutukseen. Ja siihen on uhrattu näihin kuppeihin No. jotakin ruokauhreja luultavasti jyviä. Niin kuin hyvän metsästysonnen ja Niin sadon ja varmaan toivotus. sadon. Joo. Mut hieno Onko kivi. tässä siis läheisyydessä ollut sit jotain vanhaa asutusta? Joo, sitten? tässä on ollut vanhoja tiloja. Tässä Joo. me ollaan siis Laukansaaressa ja Joo. nämä on vanhojen tilojen maita, että sitten metsäntutkimuksen käytössä olleet sitten jo ainakin osittain 1800-luvulta lähtien, mutta Punkaharjulla ei koko viikonloppuna ollut yhtä ainutta itikkaa. Ne on kaikki täällä. ne on tässä nyt tämän kiven ympärillä, että Ne haluaa uhriin. joo, Selvästi. selvästikin. Mutta olisi mulla vielä semmoinen kysymys nyt, kun niin kuin luonnossa ollaan ja metsässä liikutaan, niin mitä luonto sulle merkitsee? Se merkitsee varmaan niin monenlaisia asioita ja ehkä se on niin semmoisissa syvärakenteissa, että on vaikea silleen eritellä, että mä en oikeastaan niin kuin hirveän paljon sitä edes erikseen miettinyt, ehkä mun ei ole tarvinnut. Mä oon siis ihan kaupunkilaistyttö, lähtöisin Pohjois-Suomesta, mutta ehkä niin kuin kesämökki mun niin kuin monen muunkin kaupunkilaisen luonto- ja metsäsuhteeseen on vaikuttanut aika paljon. Joo. Ja mulle nimenomaan se Perämeren luonto ja Perämeren niiden saarten luonto. Että Ja, ehkä ja yksi, oman näköistä luontoa. niin, yksi Saarista. semmoinen niin kuin ryteikköinen harmaa lepikko on ehkä yksi niistä Joo. mun sellaisista mielimetsistä. Joo. Mutta toinen on sitten tämmöinen Saimaan rantojen niin kuin järeä männikkö ja se tuoksu, mikä kuumana heinäkuisena päivänä siitä nousee, niin sitä ei unohda, että se liittyy taas sit mun lapsuuteen ja tietysti nyt myös tähän niin kuin nykyiseen asuinympäristöön, joka mulla on ollut yli 20 vuotta täällä, 25 vuotta kohta. Joo. Mutta metsä on osa mun arkea oikeastaan niin kuin kaikella tavalla. Asun keskellä metsää, lämmitän taloa puulla, asun puutalossa, kokkaan riistaruokaa, sienestän, marjastan, valmistan niistä ruokaa. Kyllä. Villiyrttejä. Villiyrttejä vähän myös Joo. ja liikun metsissä kyllä ihan ahkerasti Kyllä. ja melkein aina hevosen kanssa. Joo. Kyllä, ja myös niin kuin, metsäkulttuuri. Eli kyllä metsä on niin kuin sellaisissa myöskin tämän yhteiskunnan ja Suomen historian ja kulttuurin sellaisissa syvärakenteissa. Että se on ollut läsnä monella tavalla Kyllä. aina Suomessa. Ja se on ollut paitsi raaka-ainevarasto, niin se on ollut aina myös henkinen resurssi. Joo. Ja sitähän se on myös tänä päivänä, että mitä suurimmassa määrin myös sitä henkistä. Mutta se ei ole vain tätä päivää se henkinen puoli, että kyllä se on ollut aina myös niin. Ja se tuolla Suomen metsämuseon Lustossa, missä työskentelen, niin tiedetään hyvin, että meidän tehtävä on nimenomaan kertoa tästä metsien tosi moniulotteisesta merkityksestä ja menneisyydestä ja nykypäivästä ja tulevaisuudesta. Eikö me lähetä täältä? Joo, Tämä on säästien. varmaan uhri on annettu. Kyllä.
halusit tuoda mut tämmöiseen paikkaan? Miksi? Tää on mulle se paikka, minne mä tuun lähes joka päivä. Joo. Silloin kun vähän stressaa, kun on vähän liikaa töitä, on liian sosiaalista. Silloin kun on yksinkertaisesti liikaa ihmisiä ja liikaa puhetta. Puitten keskellä. Suurten puitten keskelle. Täällä on tosi suuria puita. Ja ne antaa kummasti voimaa. Ja täällä on ihan mahtavat sienimaastot myös. Niin, päästään sieniin myöhemmin kyllä ihan varmaan jutuissa. Mutta tää on ihan huikean näköinen paikka. Ihan niin kuin tuossa hotelli Punkaharjun kupeessa. Tänne ei juuri kuulu autojen äänet. Linnut laulaa. Vihreitä. Ihan uskomaton semmoinen sateen aamukosteuden tuoksu valtaa tämän koko metsän. Tää on ihan maaginen mesta. Joo, tätä on vaikea kuvailla. Tää on niinku satumetsä. Joo. Just toi maaginen. Tää on satumetsä. Ja täällä on, se on jännä, että täällä voi kävellä ehkä 2 tuntiakin törmäämättä kehenkään. Toivoisi tietysti, että ihmiset löytäisi enemmänkin tämän tyyppiset paikat, että nämä on ainutlaatuisia. Joo. Tämä eroaa niin paljon kaikista muualla, missä mä itse jonkun verran metsissä pyörinyt, mutta kun tämä on niinku tutkimusmetsä, niin täällä on hirveästi erilaisia puulajeja. Täällä on hirmuinen määrä puita ja se onkin, esimerkiksi kun mietitään välillä sitä, että miten saataisiin lapset metsään, niin tämä on mun mielestä semmoinen metsä, koska täällä on niin paljon erilaista ja tutkittavaa, että tänne, onneksi Punkaharjun kouluista tuodaankin tänne, voisi tuoda vähän kauempaakin. Kyllä. Joo, Punkaharjuhan on maastollisesti niin kuin muutenkin tosi mielenkiintoinen. On jääkauden muovaama harju. Ihan niin kuin omanlaisensa paikka Suomen kamaralla. Mutta mitä luonto muuten sulle merkitsee? Luonto on mun se voimanlähde. Ilman luontoa niin mä en enää tänä päivänä olisi tässä. Tuossa vuosia sitten, kun sairastuin vakavasti, niin tulin sitten toipumaan tänne Punkaharjulle ja sille tielle jäin. Ja silloin kun aistit kaikki kuolee. Se voi tapahtua joku työelämässä, semmoisessa putkessa, mihin ajautuu, tai sitten se voi tapahtua myös sairauden myötä. No. Et sä enää haista ja maista mitään. Niin luonto on varmaan siinä paras ohjaaja, että sitten aistit palailee vähitellen. Niin kävi mullekin. No. Tämähän on tää tuoksu. Sanotaan se nyt vielä kerran. Tämähän on ihan mieletön. Luonnon parantava voima näyttää niin kuin tossakin suhteessa niin kuin sen kyntensä. Et luonnossa on ihmisen hyvä olla ja hengittää. On. Mutta niin kuin, kyllähän meidät valtaa niin kuin täällä semmoinen ihan omanlainen mikrobiympäristö. Kyllä. Joka tekee meille hyvää. Mä uskon kyllä siihen, että sairauksia kai tulee niin helposti, jos liikkuu luonnossa. Ja varsinkin kun syö kaikkea luonnosta. Ja sulla on semmoinen yksi pieni juttu ilmeisesti, että mikä muu on turhaa kuin sienestys. Niin, mä aika paljon syön sieniä. Joo. Tai syön todella paljon ja sitten käytän myös pakuria ja lakkakääpää ja tämmöisiä pitämään tätä immuniteettia vähän parempana. Samoin villiyrttejä. Täältä kannattaa poimia. Tämähän on ihan tämmöinen niin kuin lääkekaappi ja sitten tämä on toisaalta niin kuin raaka-aineaitta. Että tavaraa on mielin määrin ja se pitäisi täältä roudata kotiin. Kyllä. Joo, kyllä niin kuin se, että ehkä ihmisiltä on osalta vähän hämärtynyt semmoinen luonnon kunnioitus. Että ei ymmärretä, että kuinka tärkeä ja hyvä juttu tämä niin kuin suomalainen puhdas luonto on, jokamiehen oikeudet ja kaikki nämä, niin tekee tästä semmoisen niin kuin aarreaitan, että meillä on niin kuin kaikki on niin kuin vapaata. Kyllä. Sä voit kulkea, tehdä ja syödä. Niin tää on niin kuin tää on ihan mahtavaa ja siis nyt palaan vielä näihin jokamiehen oikeuksiin. Me ei niin kuin suomalaiset tajuta, miten mahtava juttu on jokamiehen oikeudet. Että tuossa oli just japanilainen tämmöinen telkkariryhmä pari päivää sitten meillä ja menin sitten heidän kanssa yhdessä mustikkaan ja täytyy sanoa, että he olivat aivan mykistyneitä siitä, että saa poimia mustikoita tai saa poimia sieniä. Mutta me ei ehkä osata sitten niinku arvostaa sitä, mitä meilla on. Että sitten kun sit olisi tehty vähän vaikeampaa, niin olisiko sitten niin, että silloin 98% sienistä kannettaisiin niin kuin kotiin. Et nythän 98% ruokasienistä jää tuonne mettään. Kyllä, näin. Ja marjoista. Ja kaikki. Kaikki, kyllä. Joten mikäs meillä olisi ihmisille
ihmisille sanottava metsään siitä kaikki? Nauttimaan. Kaikkien pitää mennä mettään ja jokainen omalla tavalla. Sitten ei myöskään tarvitse tehdä niin hankala, eikä tarvitse olla niin kuin, jos lähtee vesille, niin ei tarvitse mennä sinne, että nyt kanootilla olen opetellut tämän asian tai maastopyöräily, niin tekee siitä jotenkin hankalaa. Ei, vaan pyöräilee niin kuin pyöräilee. Työntää kanootti eteenpäin niin kuin työntää. Menkää hevosella tai kävelköön. Niin. Tai... Ihan sama mitä tekee. Että, kunhan vaan menee. Menee vaikka takapihalle istumaan kannon päälle. Ei tarvitse mennä niin kauhean kauas. Ei tarvitse tulla aarnimetsään. Tuolla on todellinen aarnimetsä, jos vähän matkaa niin ei tarvitse mennä myöskään aarnimetsään. Hei Saimi, oli tosi mukavaa jutella sun kanssa täällä kannon nokassa. Kiitos paljon. Eikö me jatketa sitten matkaamme? Mä lähden takaisin Karkkilaan päin ja sulla jatkuu hotellin. Mulla jatkuu täällä. Nyt on sieni-aika alkamassa, niin nyt on kunnon tohinat. Joo. Pääsis alas sieltä? Pääsen. No. Sellainen reissu. Mitäs piditte? Minä pidin jo paljon. Jos jotain negatiivista tosta pitää keksiä, niin viikonloppu oli liian lyhyt. Ei riittänyt noin 2-3 päivää siellä mihinkään. Että paljon jäi näkemättä ja kokematta. Jos pari juttua vielä nostaisi sieltä, niin Harjun tallilla olisi tehnyt mieli käydä ratsastamassa. Ja Luston metsämuseo jäi kokonaan näkemättä myöskin. Mutta muuten oli aivan upea viikonloppu. Hienot ilmat. Välillä sain vettäkin niskaan. Ja se ei mun menoa haittaa. Paljon kauniita kilometrejä takana. Julkiset tuotti pikkasen paluumatkalla ongelmia. Helle sekoitti veturin. 1,5 tuntia myöhästyi juna, jonka johdosta sitten myöhästyin bussista. Mutta tällä kertaa jälleen sain somekanavia kiittää. Ystäväni Karkkilasta Katja oli Helsingistä tulossa Karkkilaan päin, niin sain liftattua hänen kyytiin tällä kertaa. Joten onnellisesti reissu takana ja kamat pihassa. Nyt sitten palautellaan taas muutama päivä reissurasituksista ja huomen töihin. Ja kyllä se tästä uutta reissua jää taas suunnittelemaan. Mutta kiitos, että katsoit Rainan loppuun ja jos tuli jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin ei muuta kuin tuohon kommenttikenttään vaan. Mutta muussa tapauksessa ei muuta kuin pistähän seurate YouTubet, Instat ja Facebookit. Pysyhän retkilläni mukana. Se on moro ja loistavaa kesän jatkoa.